Antero Hynnynen, Muay Tribe. Viimeisessä kysyjä vastaa videossa oli aiheena ravitsemus ja siihen liittyen olisi vähän jatkoa. Puhutaan ruokailun rytmittämisestä, kuinka monta kertaa syöt päivässä ja kuinka usein, tai siis millä välein, millä rytmityksellä. Ja tässäkin niin kärjistään mä lähtisin taas siitä, että mennään sillä, mikä meille toimii. Kuunnellaan sitä kehoa ja omia tottumuksia. Jos homma toimii, niin sitä ei tarvitse lähteä muuttamaan. Ja sitten toisaalta myös se, että olla tietoinen, että milloin ne ei toimi. Kuuluuko päivään joku tietty kelloajan aika aina väsymystä tai onko energiat vähissä treeneissä ja niin poispäin. Eli ollaan tietoisia, että onko meillä ongelma vai ei. Ja mitä enemmän me treenataan, niin sitten siitä tulee paljon isompi merkitys tällä syömisen rytmittämisellä. Mutta joo, se kun on sanottu alta pois, niin voidaan kuitenkin sanoa, Thaimaa on hyvä esimerkki. Thaimaassa tosiaan siellä tainyrkkeilyleireillä, kun ottelijat asuu ja elää, niin rytmitys menee aika lailla siihen malliin, että aamulla on treenit ja treenin jälkeen syödään. Illalla on treenit ja treenin jälkeen syödään. Ja 2 kertaa päivässä on iso ateria, pääateria. Ja se on aina treenaamisen jälkeen. Totta kai heillä on sitten omia eväitä siinä päivän mittaa, että varmaan erinäköistä välipalaa, hedelmää ja sitä sun tätä siellä syödään. Mutta se on jokaisen sitten ottelijan oma tottumukseen ja mieltymysten mukaan. Ja totta kai sitten sen rahatilanteen mukaan myös. Mutta se vielä mitä pitää sanoa tästä thaimaalaisten ruokailutottumuksista, että heillä on hyvin tietyllä tapaa selkeä ruokavalio. Thaimaassa he syövät paljon riisiä. Riisi on heidän päähiilihydraatin lähteensä, voisi sanoa näin. Totta kai heillä on sitten paljon myös hyviä erilaisia yrttejä ja kasviksia, vihanneksia. Mut hyvin riisipainotteinen ruokavalio ja heidän aasialaisten kehot on varmaan tottuneet hyvin pitkällä aikavälillä siihen tietyn tyyppiseen ruokavalioon, että se heille toimii. Ja totta kai riisi on hiilihydraattipitoista ravintoa, mikä sopii tämmöiseen lajiin, missä treenataan paljon. Mutta joo, avainsanoja tässä on. Keholle sopiva ruokavalio tai maalaiset tottuneet tietyn tyyppiseen ruokavalioon ja toinen aina syödään treenin jälkeen. Ja tämä on semmoinen, että jos sä haluat jotenkin rytmittää sun ruokailua, niin rytmitä se niin, että aina treenin jälkeen syödään kunnolla. Painotetaan aina sinne treenin jälkeen se ravintoaineiden saanti, energiatankkien täyttäminen. Et silloin syödään kunnolla. Treenin jälkeen niin ei tarvitse niukistella ruoan suhteen. Ellei sitten satu olemaan juurikin painonpudotus menossa. Mutta se pitäisi olla poikkeustila. Ja sitten mitä tulee muuhun syömiseen? Joo, on paljon erilaisia ohjeita, että syö monta kertaa päivässä ja sitä ja tätä. Ja aamupala on päivän tärkein. Ja mä sanoisin oikeastaan, että jos sä joudut miettimään tai stressaan sitä ruokailurytmittämistä. Jos tuntuu, että aamulla ei ruoka maistu, tai jos tuntuu, että niitä välipaloja ja sitä koko ajan syömistä niin ei ole miellyttävää tai se tuntuu hankalalta tehdä. Et enemmänkin kuuntele sitä, että onko sulla oikeasti nälkä ja tekeekö sun mieli syödä. Onko sulla energiaa? Ja se, että monesti meillä on koulu tai työ, mikä rytmittää meidän syömistä, että on tietty lounasaika ja niin poispäin. Se ei välttämättä ole se meidän keholle sopivin syömisrytmi.
Meidän pitäisi enemmän pyrkiä syömään sen mukaan, mikä meidän keholle toimii ja kuunnella sitä. Voi olla, että aamulla mä oon ihan pirteet, että mä otan sen kupin kahvia ja lähden liikenteeseen, mutta ei mieli syödä ennen kuin on mennyt 2-3 tuntia ja sitten mä haluan syödä kunnolla. Tai voi olla, että mä haluan ottaa kevyen välipalan ja sitten myöhemmin syödä vähän. Mikä se sun ikinä se oma rytmitys onkin, niin kuuntele sitä kehoa, rakenna sen mukaan. Jos sun riittää energiaa treeneissä, niin silloin homma toimii. Jos ei, niin sit pitää miettiä, että voisiko tehdä jotain paremmin. Mä itse tykkäsin ja tykkään edelleen treenamisen suhteen mennä niin, että mulla on pieni nälkä, kun mä tuun treeneihin, niin siinä on 2-3 tuntia vähintään viime ateriasta aikaa. Silloin mulla treeni kulkee terävämmin. Et jos mä oon just syönyt ennen treeniä, niin se homma ei oikein toimi mulla. Toisilla voi olla, että tarvii sitä energiaa just ennen treeniä, imeytyy nopeasti ja sitten jaksaa treenaa paremmin. Ja sitten totta kai treenin jälkeen taas syödään. Se nyt ei ole niin justiinsa, että sun pitää heti syödä sen treenin jälkeen, mutta sanotaan siinä, että tunnin, viimeistään 2 tunnin sisään, niin pitäisi saada kunnon ruoka-annos. Ja silloin, jos sä syöt monipuolisesti kunnolla ruokaa treenin jälkeen, niin et sä tarvii mitään palautusjuomia siihen. Ne palautusjuomat voi tulla silloin ehkä tarpeellisiksi, että jos sä treenaat todella paljon ja sit oikeesti sä et vaan enää pysty syödä niin paljon ruokaa, että sä saisit tarvittavasti energiaa. Silloin nämä palautusjuomat rupee tavallaan paikkaamaan sitä tarvetta. Lähtökohtaisesti syö mieluummin aina ravintoa, ruokaa, kun jotain proteiinijuomia tai patukoita tai sitä tai tätä. Ja tosiaan, pidetään hommat yksinkertaisena, kuunnellaan kehoa, painotetaan syöminen sinne treenien jälkeen ja sitten pyritään syömään sellaista ravintoa, mikä omalle keholle sopivaa. Ja täällä pohjoisessa niin meille voi esimerkiksi peruna olla paljon parempi ruoka-aines kuin riisi, koska meidän kehon historia on erilainen kuin Aasiassa asuvilla ihmisillä. Mut mikä ikinä se onkin se sun juttu, niin kuuntele sitä kehoa ja siihen suuntaan ohjaa. Sulla on energiaa treenaa, turhat väsymykset pois päivästä ja tankataan aina treenin jälkeen kunnolla. Hyvä. Antero Hynynen, Muay Tribe. Kiitos.